taas kesäretki eessä. On heinäkuu 9. päivä, kellot on aika lailla 7:15 ja vartin päästä lähtee laiva kohti Tallinnaa. Nyt on mopo pakattu taas kyytiin ja about viikko aikaa tehdä jotain eeppistä. Kokeillaan ajella mahdollisimman paljon. En tiedä vielä taas suuntaan sen kummin kuin etelään. On vähän kylmä kesä Suomessa ja ajattelin, että jos ne Keski-Euroopan helteet kävis hinaamassa tänne meidän suuntaan. Tarkoitus olisi tehdä turvallinen reissu taas jälleen kerran ja nähdä paljon asioita ja niellä paljon asfalttia. Laivalla Tallinnaan, niin kuin sanotaan, ja ei kai siinä sen kummempaa. Jutellaan tien päät lisää. Aika kiitettävästi päälle. Ei tässä ole Riikaa koneessa sataneen, ehkä vähän alle. Kirkkaampaa taivasta edessä, eeppinen maisema, Itämeri. Riika. Kelit on kohdillaan. Missä ne Keski-Euroopan helteet on? Kastuu kamat vaikka mä oon katoksessa, mitä hemmettiä. Riika taustalle. Makee vanha, pieni, suuri kaupunki. Tää on semmosen matkan päästään, ne on siis tulla perheen kanssa ihan vaikka pitkäksi viikonlopuksi. Ei oo pahaa jo Tallinnasta mun mielestä. Vähemmän tietöitä olisi saanut kyllä olla.
rakennus. Hello, Krakova. 1000 kilsaa ajoa tänään ja erittäin pitkä päivä tien päällä. Voisi sanoa, että mitähän siihen meni 13 tuntia, 13,5 tuntia, että päästiin tänne. Mä tulin aika lailla illan suussa. Onneksi tuo aikaero vähän vaihtui tuossa tai tultiin tuntikellossa taaksepäin, niin se vähän antoi anteeksi, mutta olin aika lailla joskus 8 aikaa täällä näin. Nyt on ehtinyt kivat pikkutourit heittää tässä Krakovan keskustassa, mikä on kyllä erittäin näyttävä ja eloisa tälleen perjantai-iltana. Ja hyvät safkat siihen vielä, niin mikäs sen mukavampaa. Nyt tästä pikkuhiljaa voi painua hyvää puulle ja huomenna olisi kyllä tarkoitus olla ainakin puolelle päivälle vielä tässä, että vähän ehtii tutustua tähän kaupunkiin. Tämä oli itse asiassa vaikuttavampi kuin mä kuvittelin. Toisaalta niin enpä mä ole paljon näitä ehtinyt miettiä. Hyvin kaunista on. Hotelli osui aivan keskustaa. Tuli vähän vahingossa ajeltua tuot kävelykatuukin pitkin, mitä ei ole saanut, mutta minkäs teet kun GPS näytti? Tsekatkaa sitä maisemaa. Melko lailla kohillaan. Noniin, hyvää yötä.